Oikein hyvää päivää katsojat, mun nimi on Roni ja tervetuloa katsomaan videota, jossa hiihdetään Olympiastadionilla! Ei! Ohi meidän radiaali ohi! 350 metriä. Joi! Tosiaan tänään me otetaan selvää, että kuka meistä on kovin hiihtäjä. Ehkä huomaattekin, että Daniel on muuttanut muotoaan. Hänestä tuli vähän lyhyempi ja leveämpi. Ja komeampi. Kiitos. Nyt saa roostaa Danielin. Siis kello 11 Daniel laittoi viestiä, että hän nukkui pommiin. Kello 11. No ei siinä mitään. Sanottiin, että lähdet tulee sieltä Turusta. Mutta sitten hän laittaa, että ups, mulla on kuvaukset kello 2. Emme pääse ollenkaan. Not okay, Daniel. Mut sitten mä soitin Roposelle, jos se voisi tulla Danieliksi videolle. Jes, nähäkö. Moikka Daniel. Milloin sä oot viimeksi kävin ollut hiihtää? Joka viikonloppu arkipäivä, niin mä oon Keravalla siellä Ahjossa. Okei. Okay. Mitäs nää laitetaan jalkaan? Miten tää menee käteen tää? Mulla on vähän erilaiset nää sukset, niin mä en oikein tiedä, miten nää toimii. Ei tää tälleenkin. Eikö ehkä joo? Mä en muuten osais laittaa näitä suksia jalkaan, mutta mä olin just pari viikkoa sitten levillä ja mä hiihdin siellä. No niin. Hetkone. Äijä harjoitellu. Säännöt on siis seuraavat. Suksen pitää liikkua koko ajan, paitsi tällä haastealueella. Jos jää yhden kierroksen jälkeen, muista, häviää. Kävi. No. Annetaan pieni porkkana sulle, että jos sä voitat mä tykkään porkkanoista. Se oli vaan niinku kielikuva se porkkana. Niinku metafora. Jos sä voitat tän, niin sä saat ton rinkan sisälle. Saan ton rinkan sisälle? Mitä? Sisällöinkö? Mä toin ton rinkan tänään mun kotolta. Siellä ei ollut mitään sisällä. Ootsä varma? Oh my god! Game's on! Onks tää mulle kans, jos mä voita? No sovitaan näin. Voittajalle. Daniel ei yleensä juo energiajuomia, mutta näin mä tänään. Korva on Daniel juo. Tätä mä en häviä. Heti ruumiita. Okei, okay, let's go. Tiip! Hei! Ota oma kaista. Tää muuten luistaa nää sukset. Jää heti kärkeen. Äijät jäi saman tien. Tässä voi tulla vielä pitkä päivä. Ei voi saman tien lähteä ihan täysin. Kevin, sä oot vikana. Miltä tuntuu? No, siltä mä olisin muit edellä yhden kierroksen. No niin, nähdään seuraavan kierroksen. Ja ensimmäinen hyrrä. Kilpailijoiden tulee aina pysähtyä haastealueella. Ensimmäinen saa pyöräyttää haasterullaa. Kumpi toi jo? Kyllä se on rinkka. Joudut kantamaan rinkkaa seuraavan kierroksen ajan. Kuka se ehti täyttää tässä välissä? Yli on. Sillä pääsee karkuun. Miltä? Ei. Joku meidän Daniel ohi. Daniel! Voita Kevin! Jos 1 litra vettä painaa kilon, niin paljon maksaa. Niin paljon maksaa Megis. Et vaan antaa Kevinin voittaa. Kauhea jono tulee nyt ohjaajat. Mitä tää oikein tapahtuu? Short cut. Sä saat levätä yhden kierroksen. Kevin saa jonkun lepotauon. Onks teille vaikealla velvollisuus? Aina mä oon tän koko kilpailun tuomari. Okei. Okay. Mä mietin, että kun mä nyt lepään tässä näin, niin voisin samalla ottaa täältä yhden lepojuoma. Jos sä et sano mitään, niin se on ok. Lepokierros ohi. Ulos täältä. Ja täällä on Kiinan muuri taas. Miten mä pysäytän? Tuvantti tulisiko, please nyt keikko. Blindfolded. Ei voi olla totta. Hiihdä seuraava kierros, silmät sidottuna. Musta tuntuu, että mä tuun pääsemään seuraava kierros loppuun asti. Noniin, vaan, menoksi. Oi, anteeksi. Ei mitään. Noniin, ei muuta kuin senttiä. Kiitos. Noniin. Nähäänko? Joo, nähään. Oi, mä meinaan kaatuu. Okei, suksi ei ole ladun. Missä on ladun? Hei, Robone. Eikö siis Daniel, sori. Hei. Mitäs on mennyt? Missä me olemme puolesta? Olemme maalis jo. No, kato, tässä on aika lähellä, kato. Enää tosi vähän. Tosi vähän? Joo. Mikä on tosi vähän? Se on niinku, se ei oo paljoa. Täällä taas, moro. Onks tää maikua? Mitä sä veikkaisit, mikä voisi olla semmonen puu? Puu. Sukset.
Voi jummi jammi! Mitäs nää nyt sit laitetaan jalkaa? Kesarilla. Kesarilla. Siis tää pitäis olla melkein olympialaji. Me tehdään tästä olympialaji. Me tehdään tästä. Osuiks mä latua? Onks tässä latua? No niin. Tuhlaa vaan mun aikaa nyt sit tässä näin. Sä voit itekin tehdä jotain, mitäs meni niin kauan. Ei, se on sun homma. No niin, mennään sitten. Ei, nää se on ihan kauhea pito. Nää ei luista yhtään. Se voi lähteä hyvältä. Kala maa. Äijä vetää kun saattaa siellä kisois 25. Puuta ja Jeesus teippiä. Onks näitä mitenkään niinku voideltu? Voitelitko kotona? Tervaa on. Mummotkin menee ohi. Se rapone menee. Onks tässä latuu vielä? Mä näin eteenpäin hetki. Ai ai ai, nyt mä uppoon jonnekin. Ei täällä on latuu täällä. Oi! Hei! Oi! Hienosti! Kiitos. Kiitos. Vähän haparointia, mut... Hei Kevin! Mun iso isä halu sen sukset takas. Kyllä muuten luistaa. Sä oot mennyt 2 kierrosta liikaa. 2 kierrosta liikaa? Eikä, älä nyt juttaa. Ai, kulmakarvat varmaan lähtee. Tässä ei pitänyt olla mitään waxausrangaistusta, mutta... Vedän vaan, ai saasta! Ah! Ah! Okei, nätti. Nyt jotain kivaa oikeesti. Sniper. Kaikki hiihtäjät menevät ampumaan. Ampumalla 50 pistettä. Pääset eteenpäin. Selvä! Ai niin, hei. Daniel, sano selvä. Selvä! No niin, näytetään pojille, miltä näyttää 300 tuntia Call of Dutya. Täällä on enemmänkin kyllä 3000. Lähteekö nyt se trickshottailu? Ei paluta niihin aikoihin. Trickshottailu on mun elämäntapa. Tuli 2! Tää oli joku perkki, et saamut 2 vuotia samaan aikaan. Oh, on lähellä. On lähellä. Come on! Ali! Vähän ylöspäin sit piippu. Oh. Okei, nyt on varmaan viimeinen. Ylöspäin. Vitsi! Annapa kun Daniel nyt näyttää sulle, miten tätä ammutaan. Siis Ronilla oli se ongelma, että sillä ei jalat ollut alhaalla täällä. Tosta katsot, pitää ottaa sniperin läpi tuolta ja tuohon yläkulmaan, kun tähtää. Oi oi! Osuuko se? Kansi ottaa tuuli mukaan. Se oli menos päin. Se oli menos päin, mutta tuuli siirsi sen. Noin Daniel. Oi! 50 pistettä. Oi! Jääkää vesen kaapeen. Nähdään laduilla. Mene nyt. Eikä taas. Kiitos. Noniin. Ammu jo, se hiihtää jo. Jala. Pois. Toi. Tota me ei tarvita. Se on tärkeetä, että se asia on kevyt. Potki vähän lunta mun päälle. Okei. Okay. Räjähdys. Ilma tuki. Se on niin hyvä. Pohjuksia satelee. Sit mennään. Granaatti. Luoteja. Sehän lähti ihan. Putsin nevada. Molotov cocktail. Mitä? Oh. Käyttää jotain häkseen. Panoksia. Me matkin ton Kevinin taktiikka. On 10! 10! 20! Ja 10! Kato! Hohi vitsi! Missä se rapone menee? Toi, jos sai tuo. Okei, vaikka. Taas ne on väärin. Tervetuloa tänne meidän ison budjetin game show. Yes, mä toivoin tätä. Joudut laulamaan Antti Tuiskun Mä hiihdän biisiä koko seuraavan kierroksen ajan. Mä en muista sanoa, onko sun sanoja antaa tästä? Ei. Voinko mä laittaa soimaan? Ei. Voinko mä katsoa sanoja? Ei. Ei mitään. Voinko lähteä? Ei. Kuinka lujaa piti? Mä toivoin, että mä kuulen koko kierroksen ajan. Ja mä hiihdän. Mä en oo ehkä Antti Tuisko, mut mä hiihdän. Kovaa vauhtia mennään. Nyt mennään täysiä. Ronilla ei oo aikaa mihinkään muuhun. Nyt pitää mennä. Nyt täytyy vaan mennä. Mikä on? Mikäs haaster? Danielille oikein tuli, kun se täällä huutelee. Mikä roponen tää juttu? Täällä kaikki kattoo vähän oudosti. Ja, mun pitää siis laulaa hiihdosta koko kierroksen ajan. Hän hiihtää. Ja, mä hiihdän. Robone on kyllä omistautunut tälle tehtävälle. Onks toi kysymysmerkki? Toi on kysymysmerkki. Joo.
Jos vastaat kysymykseen väärin, joudut odottamaan paikoillaan 20 sekuntia. Meillä on isolla rahalla tuotetut kysymyskortit. Wow. Tää on ihan kuin haluatko miljonääriksi. Kato, kaksi kameraakin. Oikeasti tää on kuin haluatko miljonääriksi. Onko kilpailija valmiina? Kyllä vähän kysy jo. Tässä on mennyt yli 20 sekkaa jo. Älä puhu. En voi kysyä. Monellako sekuntilla Juha Mieto hävisi vuoden 1980 olympialaisissa? A. 0,008 sekuntia. B. 0,609 sekuntia. C. Sekunti vai D. 7 sekuntia. 608. Se on väärin. Ei vitsi. Oikea vastaus A. 0,008 sekuntia. 3, 2, 1 ja noin. Ai. Sanasuosalla Juha hävisi tämän. Ylä- ja alamäkeä. Ai. Meillä onkin siellä seuraava kilpailija. Kysymys kuuluu näin. Mikä esine unohtui Shellille? Vaihtoehto A. Vasara. B. Porakone. C. Lääkelaukku. Vai D. Sukset. Kyllä muistan sitä Arttu Viskarin laulu lääkelaukusta, joten vastataan C. Lääkelaukku. Arvaan mitä. Kerro. Se on oikein. Olen nyt voittaja. Voittaja. Kilpailija saapuu studioon. Minkä lajin edustaja on Iivo Niskanen? A. Mäkihyppy. Vastatko? A. Mäkihyppy. Se on väärin. Vitsi, harmi. Ole 20 sekuntia. Hitto tulee. 1, 2, 3. Mulle maksetaan ihan liian vähän tästä kilpailun osallistumisesta. Hiihtäjä, jonka lassoat, joutuu vetämään sinua loppukierroksen ajan. Mä suosittelen, että älä heitä kehenkään näiden muiden hiihtäjien ympärille, koska siitä ei meillä ole varmuutta tuotannossa, mutta... Hiihtäjä tulee tuotanto, heitä nyt se tänne! Tuu näitä saksia! Anna se tänne se koko! Tuu! Mitä sä oikein? Hullu! Nyt sä voit vetää mua kierrokset. Älä viiti. Ei mitään, kun vauhtia vaan, vauhtia vaan. Toinen, mä pääsen ladulle, hei. Tää on sitä mun lempparihiihtoa. Nyt sä voit sanoa, että on tehty muuten kuin pulkkaa vedetty, on roposta vedetty. Ei kun Danieli. Otetaan volume silleen. Tiedätkö sä kuka tää on? Jolpo. Se on Juha Mieto. Tiedätkö mistä hänet on tunnettu? No niin mietot maustoja tai... Joudut syömään mämmin. Ui vitsi! Kyllä. Onko mä mikään juokava? Kyt. Tää on melkein kun tulis laskettelu. Tää on se hissi sinne ylös. Lasketteluhissi. Ei muuta oikeesti paha. Good soup. Tärkeintä ei oo se miltä se näyttää, vaan se että miltä se maistuu. On se mämmiä! Hei kiitos, mukava kierto. Tää oli hauska. Tää oli kyllä hauska. Joo. Mämmiä. Oh. Onko se semmoista kohtaa se mämmiä suuhun? On tää kyllä taas elämä. Onko se semmonen mekistipivahde? Otatko sä oikeesti mekist sinne sekaan? Sä oot sairas. Mier on mämmit jo. Tuli nenäs tulos. Oh. Mämmi. Koura. Mämmi koura. Don't leave me, don't leave me. Ai. Joku rajat voi ykkösväylällä. Voitko laittaa se paketin kiinni ja löytää koko kohtauksen merellä. Ei muuta kuin pyörä pyörimään. No, ei mämmiä. Satu Raivo. Muut hiihtäjät ovat hyllyssä. Muut hiihtäjät kaadetaan lumihankeen. Selvä! Mikä kaveri täällä on ottamassa? Ai. Mitä? Mikä kommando pipo tulee sieltä? Mitä sä teet? Et sä voi kaataa mua. Mulla voi mennä jalka poikki. Mitä? Eiks Ronille tuu mitään? Ei tuu. No niin, tervetuloa taas. Kiitos, kiitos. Ei muuta kuin pistää hyrrä pyörimään. Joudut hiihtämään lumihangessa seuraavat 100 metriä. No eihän se oo homma, eikä mä vedän koko kierroksen lumihangesta. Musta tuntuu, että me voidaan olla kavereita. Tuossa tuli kyllä heti huomattavasti kylmempi äijä. Sanot sinä. Sä tönäsit mut.
Teekö se sun mekikseen vai mitä pitäkään? En muista enää mitä tapahtui. Sitten oli aika kiristää vauhtia, kun Roponen jumitti lumihangessa. Okei, mä oon mennyt ehkä 50 metriä, mä ihan loppuun. Ei oo enää kuin 350 metriä. Pakko sanoa, että Roni kyllä menee ihan älyttömätä nopeata vauhtia täällä. Aivan jumissa täällä. Päädyinkö täältä ylös? Ei tää ihan luistakaan niin hyvin täällä. Roni, älä jätä mua! Älä jätä mua! Nyt jotain hyvää. Niin, come on. Kyllä se on lähimpänä lääkelaukku. Ole hyvä. Jaha. Mikä tää on? Uunirasva. Mä oon täällä joku lappukin. Löysit lääkelaukun huoltoasemalta. Sisältä löytyi norjalaista huulirasvaa. Saat edun muihin nähden. Muut joutuvat hiihtämään ilman sauvoja. Nice! Noni, ei muuta kuin steroidit huulia ja menossa. Sulta lähtee nyt nää pois. Miksi? Ei muuta kuin loppukirja vaan. Miksi lähtee pois? Mä en tiedä. Mikä juttu? Ihan sattumanvarainen doping-testi. Täh? Huule mutrulle. Mikä huuli? Eikö yleensä käydä pissaan tai jotain? Mikä huulirasva tää on? Mä tiedän joku norjalainen brändi. Nyt vaihdat noihin puusuksiin. Sulta on nyt evätty hiilikuitusuksien käyttö. Ihan sama mulla kiire. Jaksa teidän doping. Korruptoitunut koko liitto. Kiitos muuten Hiihtoliitolle, että päästin tänne kuvaan. Ykköset vai kakkoset? Täällä on nyt numero! Sanokaa nyt numero! Vitsi! Tee samaa mokaa kuin keviä. Laittaa liian nopeasti siteet eikä pysy jalassa. Tää loppu tää jesari. Ootteks te ekaa kertaa hiihtämässä? Täällä on vähintään 3 rullaa. Ei oo pitkä matka enää! Ei hätä. Mene! Mikä huuto tuolla oikein kuuluu? Apua! Vitsinä! Irtoon! Ruvais avottaa vähän käsiä toi. Nyt. Näytä niille. Okay. Sä oot halunnut tätä. Joo. Nyt tuli kyllä huono motivation. Pakkuun mieltä. Joo, puhu lisää. Sä pystyt siihen. Itse asiassa. Mä halusin vaan sanoa sen, että te ootte ollut koko tämän matkan ajan mun tukena. Mä haisin ehkä vähän hieltä, mut... Ei se haittaa, mäkin haisin. Haistaa yhdessä. Niin. Oletko valmiina? Mä oon valmiina. Nyt mennään. Voidetaan se Roni. Otetaan ne mekikset! Sehän tulee hirveen tavalla. Megaforce! Kaunis! Punainen! Lohikärven juoma! Haluuks mä sitä? Joo! Ai mitä? Joo! Mitä? Okei, yes, true, okei. Maari on täällä, Kevin! Ei, se vei maljua ali! Mä oon vapauttanut syksyturvi, mä oon vettuu jalkoihin. Vähän vinossa tää jalka, Kevin, sulla. Se varma, et jalka on ok. Vähän siihen kyllä tuntuu. Molemmat sukset irtos matkan varrella. Mä en oo koko mun elämän aikana kuntoillut näin paljon. Tervetuloa tänne hiihtokilpailun palkintoseremoniaan. Kilpailu loppu ja meillä on tässä voittaja keskimmäisenä. Paljon onnea, Kevin Rant. Ah, mä oon keskellä. Mitä mä voitin? No kaikki. Niin kai sitten. Kiitos erittäin paljon, että katsoitte tämän videon. Painakaa tykkää, sitten me nähdään seuraavassa videossa. Se on moi moi. Kiitos. Hei!
Hei! Mitä sä teet? Aa.